Tuo liikenteen palvelulain puolella me ollaan myös aika paljon yritetty tavoitella sitä tilaa, että aina milloin niin kuin yleiset kaiken yritystoiminnan, kaiken toiminnan, kaikkea toimintaa koskevat säännöt on olemassa, niin sovelletaan niitä kaikille sovellettavia yhteisiä sääntöjä. Ei tehdä liikennesektorille erityissääntelyä, jos siihen ei ole tarvetta. Eli Satu tulee nimenomaan puhumaan siitä, mitä kuluttajansuojalaki tarkoittaa ja mitä kuluttajansuojalaki näissä palveluissa merkitsee ja mitä olisi tärkeää huomioida. Mutta siis liikenteen palvelulaissa on oma kohtansa niin sanotusti matkustaja- ja kuluttajaoikeuksista. Ja se on itse asiassa semmoisessa kohdassa, jossa kerrotaan, että ketkä on tätä toimintaa valvovat viranomaiset. Eli siellä todetaan, että kuluttajapuolella, tai siis kuluttajamatkustajaoikeuspuolella meillä on yleisenä valvontaviranomaisena on kuluttaja-asiamies, joka valvoo niin kuin kaikessa toiminnassa kuluttajan suojaa yleisenä valvontaviranomaisena. Samoin kuluttajariitalautakunnat, jotka sitten ratkaisee kuluttajariitoja, niin jatkossa ratkovat myös näitä kuluttajasuojalainsäädännön piiriin kuuluvia kuluttajariitoja. Eli yleisten sääntöjen mukaan mennään. Mutta sitten Trafi mainitaan vielä erikseen sekä yleisenä valvontaviranomaisena että erityisesti silloin, kun kyse on EU-matkustajaoikeusasetuksen soveltamiseen kuuluvista kysymyksistä. Esimerkiksi bussipuolella nyt harvemmin puhutaan liikematkustajista. Taksipuolellakaan ei niin paljon puhuta sitä liikematkustajista, mutta kuluttajalainsäädännön soveltamisalahan lähtee siitä, että se on nimenomaan kuluttajan ja sitten toiminnanharjoittajan välinen sopimus tai sopimussuhteeseen, jota tarkastellaan. Ja siinä tilanteessa, kun sitten nämä palvelut sopimukset tehdäänkin yrittäjän puolella, niin silloin valvontaviranomaisena tulee olemaan erityisesti Trafi. Ja myös siltä osin, Trafi valvoo siltä osin, kuin liikenteen palvelulakiin sisältyy niitä taksitoimintaa koskevia velvollisuuksia. Eli niin kuin Pipsa tuossa aikaisemmin totesi, niin Trafi on yleinen valvontaviranomainen silloin, jos ei ole mitään erikseen säädetty. Ja taksiliikennelaistakin ne tietyt velvollisuudet matkustajista huolehtimisessa on niin kuin nostettu esille. Eli meillä tulee olemaan kolme eri viranomaista, siis varsinaisesti kuluttajariitalautakunnat ja sitten Trafi, jotka on niin kuin helposti nämä, jotka niin kuin yksittäisiä tapauksia saattavat niin kuin nostaa tarkasteluun. Tällä kalvolla mä oikeastaan halusin vielä nostaa teille muistutuksena esille. Tämä ei tule liikennepalvelulaista, tämä on olemassa jo joukkoliikennelaissa. Mutta tämä EU-matkustajaoikeuksista, asetus matkustajaoikeuksista linja-autossa, niin sehän pitää sisällään myös vaatimuksia siitä, että henkilöstö pitää olla koulutettu vammaisten matkustajien käsittelyyn, palvelujen tarjoamiseen ja heidän tarpeitensa huomioimiseen. Ja tässä säännöksessä, joka siis löytyy jo joukkoliikennelaista, on siirtymäaikana ollut, että nämä koulutukset, tämä homma pitää olla hanskassa maaliskuussa 2018. Uskoisin, että on teillä ollut kalentereissa muutenkin, mutta tämä vielä tässä muistutuksena. Ja nimenomaan siis kuluttajalainsäädäntö yleisenä ja sitten liikennepalvelulaista sitten tarkemmat säännökset siitä, että minkälainen se taksiliikennepalvelun pitäisi olla, niin se löytyy liikennepalvelulaista. Mä en oikeastaan puhuisi itse tässä yhtään tämän pitempään, vaan päästäisin estradille Satu Töpferin ja sitten me voidaan lopussa vaikka yhdessäkin vastata kysymyksiin, mutta palataan näihin.